Ja nyt korvat hörölle, kuunnelkaa, tunnistatteko tämän seuraavan biisin? Ja kyseessähän oli Poets of the Falling Carnival of Rust, joka oli siis aikamoinen jättihitti aikoinaan. Sen kuulemiselta ei pystynyt välttyä eikä tietysti ollut tarvettakaan, mutta ajatelkaa, pelkästään musiikkivideota on katsottu YouTuben kautta yli 70 miljoonaa kertaa. No, tänä vuonna tulee kuluneeksi tasan 20 vuotta siitä, kun yhtyeen samanniminen klassikkoalbumi ilmestyi, ja sen kunniaksi tänne studioon on saapunut kaksi bändin jäsentä, eli laulaja Marko Saaristo ja kosketinsoittaja, tuottaja Markus Kaarlonen. Eli tässä erikoishaastattelussa käydään nyt vähän läpi, mitä bändille on tapahtunut 20 vuoden aikana, ja mielenkiintoista on tietää myös se, että miten erilaista on tehdä omaa musiikkia ja pelimusiikkia. Mikko ottaa selvää. Tervetuloa, herrat. Paljon kiitoksia. Kiitos. 20 vuotta taaksepäin, nyt kun muistellaan, niin minkälaista aikaa se oli teille bändinä? Hirveän jännittävää. Jännittävää se oli aika uutta meille vielä. Joo. Ja vähän opeteltiin, että miten hommat toimii ja ei ollut kukaan silleen neuvomassa, että näin. Niin, se on totta, joo. Kyllä siinä aika kantapään kautta piti kaikki opetella, mutta me oltiin myös sitten niin innokkaita silloin nuoruudessa, että kaikki nämä tämmöiset kompat oli hyvä käydä läpi ja ne oli mielenkiintoisia, ja ehkä se tahtotila, mikä oli tehdä niitä asioita, myöskin kantoi sitten kaikkien niiden semmoisten hieman hankalahkojen alojenkin läpi, mitä siinä tuli koettua. Mitä siellä sitten oli semmoisia hankalahkoja alhoja? Musiikkibisnes on tietysti valtavan monimutkainen bisnes, joka pitää sisällään erilaisia toiminta-alueita ja esimerkiksi keikkailun suhteen territorioita ja erilaisia toimijoita, ja se, että sä löydät sieltä ne kaikki itselle ja omaan tekotapaan, meidän tekotapaan sopivat niin kuin esimerkiksi tavat ja henkilöt, niin kyllä siinä aika monta kokeilua voi. Se oli aika kiireistä aikaa myös siinä mielessä. Edeltävästä albumistahan oli mitä vuosia aikaa. Vuosi, joo. Että olitte niinku tavallaan kahden albumin promoa tekemässä yhtä aikaa. Joo, eka albumihan oli listoilla vielä. Niin, silloin kun me julkaistiin toka, ja nyt kun katsoo sitä aikaa, ihmettelee vähän, että miten me kerittiin kaikki tehdä, koska me edellisenä vuonna oli tullut eka albumi ja sitten me keikkailtiin ja samalla tehtiin toka albumia ja mä olin vielä päivätöissäkin silloin. Ja miten ihmeessä, mutta... Niin se oli. Me juostiin keikalta sun olohuoneeseen tekemään Carnival of Rust-levyä, missä me oltiin tehty myös meidän eka levy. Ja sitten sä ravasit päivätöissä ja mä ravasin tekemässä promoa kaikille meidän jutuille sillä aikaa. Et kyllä siinä aika pää kolmantena jalkana sai mennä. Oliko missä vaiheessa sitten kävi niin, että ulkomaat alkoi vetää enemmän kuin Suomi? Koska tehän olette ollut pitkään paljon suositumpi bändi ulkomailla kuin Suomessa. Mun mielestä se tapahtui niin kuin tavallaan heti, että se alkoi kasvaa siellä ulkomailla tosi vahvasti ja tosi nopeasti. Mutta sitten just tämä esimerkiksi, että miten nopeasti me päästään siihen, että me ollaan kiertueella siellä ulkomailla, niin siihen meni muutama vuosi. Et kyllä me lähdettiin ihan 2005 ensimmäisen kerran jo ulkomaille, mutta silloin painopiste oli silleen, että me tehtiin varmaan 80% keikoista Suomessa ja sitten muuten ulkopäillä, mutta se siitä sitten joka vuosi vuodelta niin kuin muuttui se tilanne, ja tietysti varmaan edelleenkin vähän elää aina sitten sen mukaan, että mitä me tehdään, mitä projekteja on kesken ja paljonko on aikaa ja mahdollisuuksia vaikka kiertää ja näin. Miten se Carnival of Rust-levy teidän mielestä on kestänyt aikaa? Jaa, se on varmaan asia, mihin historioitsijat osaa vastata meitä paremmin, mutta totta kai jos itse sitä nyt kuuntelee tai joutuu kuuntelemaan, niin kuulee lähinnä ne kaikki NS-virheet, ja varsinkin kun on itse enemmän tuottaja-ihminen, niin kuuntelee kaikkea tämmöisiä teknisiä asioita, millä ei välttämättä ole niin paljon merkitystä sitten NS, en voi sanoa tavallinen ihminen, mutta ihminen, joka ei ollut tekemässä sitä, niin kuulee sen niin eri korvalla ja kuulee sen ehkä kokonaisuuden ja fiiliksen ja tämmöiset asiat. Niin tuleeko sulle semmoisia hetkiä, tai vitsi, että tonhan mä olisin tehnyt nykyään vähän eri tavalla? Se on semmoista jatkuvia tollaisia hetkiä. No miten Marko,
millaista esimerkiksi, niin kuin, siis sieltä ajoltahan Lift ja Stay ja Illusion and Dream, minkälaista niitä on sun korvilla kuunnella nyt aika pitkän ajan jälkeen radiossa? Tapahtuuko niin, että sä kuulet niitä? Kyllä mä kuulen niitä. Itse asiassa kuulin juuri tänään radiosta ollessani parturissa, kun hiuksia leikattiin, niin alkaa Carnival of Rust soimaan siinä kajarissa pään yläpuolella. Ja niin on tapahtunut aikaisemminkin, niin itse asiassa ja juuri vielä parturissa. Mä en tiedä mikä juttu se on, mutta kuitenkin niin vähän se alkaa silleen naurattamaan siinä. Mutta biisejä on sinänsä tutumpia biisejä, joita on vuosia niin kuin laulanut ja kantanut mukana. Niitä on tietysti sillä lailla iisimpää kuunnella, koska ne ikään kuin on kulkenut koko ajan mukana, ne kestää sitä aikaa paremmin. Mutta sitten joku semmoinen kappale, minkä sä oot kirjoittanut joskus silloin, jota sä et varsinaisesti itse ole sitten esittänyt hirveästi tai kuullut moneen vuoteen, niin ne on aina vähän sellaisia pieniä yllätyksiä. Toivotaan aina, että ne on positiivisia yllätyksiä, mutta kyllä mä sanoisin, että esimerkiksi niin kuin sanotusten puolella temaattisesti, niin kyllä ne on aika lailla semmosia, että ne pystyy edelleenkin allekirjoittamaan, että siinä on ainakin joku niin kuin semmoinen järjen ydin siellä mukana. Nehän on tietysti niin monitulkintaisia myöskin. Että. Teillä on vanhaa uutta musiikkia. Te julkaisitte huhtikuussa nyt Blackwaters-biisin ja sehän sai alkunsa siis tuon Carnival of Rust-albumin alkuperäisessä levytyssessiossa. Kuunnellaan siitä nyt pieni pätkä ja sen jälkeen puhutaan kyseisestä kappaleesta lisää. Dark side sees only sorrows and grows till nothing's clear. Hold on, let me think this through. I still remember you as you were. Black water flow in this river. Is it the end it holds beneath all my deliverance? Black waters. Tämä on siis alkuperäinen versio, aika vanha, parisenkymmentä vuotta. Kuinka paljon nyt viimeisteltiin tätä kappaletta? Meillä oli mun mielestä semmoinen niin kuin NS-akkaridemo, että siinä oli niin kuin akustinen kitara ja laulu. Niinpä. Peräisin sieltä Carnival of Rustin ajoilta. Niin mutta mun mielestä siinä oli kyllä niin kuin monet perusideat ja lyrikat aika pitkälle ja melodiat ja se biisin fiilis oli kyllä niin kuin aika paljon sellaisia, mitä ne on tässä lopullisessakin. Onko tämä ihan normaalia teille? Että... On. Kyllä silleen menee, että se tavallaan voi ajatella, että se oli kappale, jota ei ollut koskaan, kun se ei sitten lopulta ikään kuin ehtinyt päätyä siihen levylle. Ja meillä oli silloin tarkoitus, että tehdään 12 biisiä, niin tästä tuli nyt se 13, sitten kun me päättiin se julkaista. Niin sitten se oli tavallaan edelleenkin meille keskeneräinen kappale, jota me työstetään sitten valmiiksi. Ja nyt vaan se työstö oli 20 vuotta myöhemmin. Mutta ihan se sama juttu, että otetaan ne lyriikat ja käydään ne läpi ja katsotaan, mitä niissä sanotaan, vieläkö ne pitää kutinsa ja pitääkö tähän lisätä jotain, onko tämä riittävän henkilökohtainen, pitääkö joku laini muuttaa, jotta se koskettaa enemmän. Ja tuntuu niin kuin samaistuttavalta ja se musiikin kanssa varmaan aika lailla sama homma, että käydään läpi se, että miten se melodia menee ja istuuko se siihen nyt niin kuin riittävän hyvin ja siihen harmoniaan, mikä siellä on taustalla. Että kyllä se semmoista niin kuin pyörittely ja iteraatio on se musiikin tekeminen. Siitäkin huolimatta, että joskus tulee kappaleita, jotka on silleen, niin kuin, että aloitan nyt vaan kävelyn pianon kanssa ja sitten 10 minuuttia myöhemmin ihan tohkeissaan, että kuunnelkaa mitä mulla on tässä. Yksi, mikä on kulkenut tämän rinnalla, on Old Gods of Asgard. He on tehnyt siis Remedy-peliyhtiön erittäin suosittuihin Alan Wake Max Payne-peleihin musiikkia. Minkä takia te teette sillä toisella nimellä? Miksi se on aikoinaan lähtenyt näin? No se on itse asiassa lähtenyt aikoinaan peliyhtiön halusta ja tarpeesta, että heidän maailmassaan on tällainen bändi. Ja sitten kun me ollaan oltu siinä mukana niin pitkään, niin sitten on tavallaan tullut meille tämmöinen alter ego. Hyvä niin, koska se antaa meille myös sitten tietyllä tapaa semmoisia irrotteluvapauksia musiikillisesti tehdä välillä niin kuin omalla naamalla muutakin kuin ihan pelkästään sitä, mikä sopii niin kuin Poetsin tyyliin. Eli te suhtaudutte siihen ihan omana bändinään koko aika? Tavallaan joo, koska siinä on se niin kuin oma, vaikka onkin kuvitteellinen, mutta kuitenkin oma taustatarina ja oma maailma ja oma fiilis. Ja koska se on tämmöinen viikinki-rockibändi, jonka suuret päivät oli silloin joskus 70- ja 80-luvulla, niin se totta kai sanelee myös heti sen, että miltä se musiikki kuulostaa. Ja sitä on silleen, niin kuin, kun niitä biisejä lähtee tekemään, niin voi heti pistää itsensä siihen maailmaan, että okei, nyt kuvitellaan, että me ollaan siinä maailmassa ja
sieltä tulee sitten vähän niin kuin ehkä erilaisia ideoita, mitä tulee niin kuin Joo. Watch-biisien kanssa. Totta. Nyt kun katsoo sitä 20 vuoden taivalta taaksepäin, kotimaassa ainakin hype on ehkä hivenen rauhoittunut. Olette edelleen käsittääkseni ulkomailla isompia kuin täällä. Oletteko te nyt sellaisessa paikassa, missä te toivotte olla? Onko hyvä olla näin? Mun mielestä on. Mun mielestä on mennyt tosi kivasti, että meidän toiminta on kestänyt. Se on toiminut meille. Niin jos ajatellaan tämmöistä niin kehityskaarta, niin kuin se on aina vähän semmoista ylämäkeä, alamäkeä, niin kuitenkin tuntuu siltä, että se on mennyt niin kuin ylöspäin meillä. Ja edelleenkin on se samanlainen palo sitä musiikkia kohtaan. Se on myös ehkä selventynyt enemmän se, että sieltä on pudonnut ja karsiutunut pois semmoiset ulkomusiikilliset turhuudet, mitä ei välttämättä tarvitse pitää siinä mukana, mutta sekin on vaatinut oppimista, että on tiennyt, että mikä se olennainen tässä asiassa on ja mihin haluaa itse keskittyä. Että kyllä mä sanoisin silleen, että omasta puolestani, että on aika hyvä paikka, että voi vähän valita niitä tekemisiään. Mutta Markuksella toista päätyötä, ikävä ja olohuoneessa tehtävää musiikkia? Kyllä, mä komppaan aika pitkälle. Siihen liittyy ehkä just se, että koska me ollaan tehty niin pitkään tätä ihan niin kuin meidän päätyönä, niin me ollaan opittu, miten tämä homma niin kuin pyörii silleen, vähän niin kuin omalla painollaan tai silleen, että koska me ollaan edelleenkin indie-bändi, meillä ei ole levytyssopimusta kenenkään kanssa ja kaikki asiat hoidetaan niin kuin itse. Ja se vaatii niin paljon meiltä, kun meitä on kuitenkin tämä 3 hengen ydinporukka tässä, joka pyörittää meidän firmaa ja silleen, niin jotta se homma toimii, niin mä oon pitänyt oppia, että okei näin, että ei meidän koko ajan tarvitse olla jossain palaverissa tai hoitaa jotain paperityötä, vaan voidaan keskittyä musiikkiinkin. Niin. Riitelettekö te koskaan? Meillä tulee erimielisyyksiä, mutta aika harvassa on semmoiset niin kuin oikeasti semmoiset niin kuin riidat. Et ei onneksi ole, mutta välillä on semmoisia erimielisyyksiä, että kyllä niitä joutuu niin kuin puimaan niin kuin omana itsenään poissa työpiiristä ja sitten keskustelemaan niin kuin töissä. Me ollaan aika taitavia kyllä siinä keskustelussa ja me ollaan opittu siihen. Ja siellä on aina ollut se semmoinen kantava, että me halutaan selvittää tämä. Me ei haluta tehdä ongelmaa tästä ongelmasta, vaan me halutaan selvittää se. Ja se on aika lailla semmoinen niin kuin johtotähti, mikä sitten loppupeleissä vie kaikista niistä ärripurreista eteenpäin. Aika monessa ihmissuhteessa se on hyvä asia, että on yhteinen tavoite. Joo. Mitäs nyt lähitulevaisuus on tullessa? Katselen, että teitä näkee myös Suomessa. Joo, kohta keikkaillaan taas nyt parin vuoden tauon jälkeen ja uutta levyä tehdään kovaa vauhtia ja pelijuttujakin on taas paljon palloja ilmassa ja yritetään saada ne kaikki kiinni vaan. Koska Suomen ensimmäiset keikat koittaa nyt? Kesäkuun lopussa juhannuksen jälkeen lähdetään kiertämään ja soitellaan festareita Suomessa ja sitten myöskin Helsingissä Allas-Siipuulilla soitetaan ja sitten sen jälkeen lähdetään ulkomaille taas. Me jäämme odottamaan keikkoja ja sitä uutta musiikkia ja pelimusiikkia. Kiitoksia Marko ja Markus, että pääsitte vierailemaan. Oli oikein kiva. Kiitos.